vain ja tänään katsomme. Tänään on kuuluukin kysymys, että mikä on Sonic 3D Blast? Sonic 3D Blast on isometrinen tasaloikka. Ja Sonic-sarjista totta kai, mutta... Ja tämä on täysin ensimmäinen 3D Sonic-peli, mikä on tullut. Ja tämä tuli ensimmäisenä Sega Genesisille. Ja sitten myöhemmin portattiin Saturnille, PClle ja vaikka mille. Ja GameGearilla oli Sonic Blastimi, joka tosissiniminen peli, mutta se ei tosissankaan ollut sama peli. Joten ei kannata miettiä sitä, että onkohan tämä nyt eri peli vai sama. Mutta joo, mikä tämä on? Tämä on siis tosissaan tasaloikka, ja joka kentässä tehtäväsi on kerätä pikkulintuja ja cheetah. Muistaakseni se on niiden nimisiä. Ja tosissaan, varmaan kuten pelikuvasta näette, tämä on todellakin niitä ensimmäisiä 3D-pelejä, koska vielä harjoiteltiin 3D-tä, että miten se pyörii. Grafiikallisesti puhuen, Sonic itsessään näyttää ihan hyvälle, ja hänellä on 8 freimiä, jotka pyörii tässä, kun sinä käännyt ympäri ja pystyt menemään jo 8 eri suuntaan. Mutta se taas on ehkä isoin miinus tässä pelissä. Sinun on hirveän vaikea tajuta tätä 3D:tä, mille sä olet menossa, ja ylipäätänsä mitä sinä teet ja minne päin olet oikeasti menossa. Kuten huomattu, hyppeleminen noihin on niin helmetin vaikeaa. Eli peli on periaatteessa koko ajan hakee taitaa fetch questeja, jotka on englanniksi. Elikkä sinun pitää tietty määrä, alhaalla näkyy oikealla määrä, mitä sinun pitää saada, ja viedä ne goaliin, niin maalille. Sitten sinulle aukeaa portti, ja sinä voit sitten ollekin sille, että hei, minä pääsen etenemään. Mitä minä ajattelen tästä pelistä? Tämä on aika hirveetä paskaa. Näin suoraan kielen käyttöni, mutta tämä on todella wow. Ohjattavuus ei ole mikään maailman paras, koska sinä liikut 8 suuntaan, mutta taas ja 3D-alustalla se ei ole oikein parhana. Oikein paras, varsinkaan kun yrität iskeä vihollisia tuossa osuus. Jesus. Kuten näet. No niin, siitähän se kuoli. Elikkä. Tämä on tosissaan tehnyt aikanaan Traveller's Tales, joka on UK-lainen peliyhtiö. En nyt osaa sanoa yhtään, onko se vielä enää UK-lainen peliyhtiö. Ei, teis. Vei minun ringsi. Homo. Eli. Mutta tässä katsellaan, miten tästä edetetään. Ja toivottavasti päästään edes kakkoskenttään tai vähän pidemmälle. Sinä nyt en kuole minnekään. Oi, siinä. No niin. Ja tosta mennään yli ja... Ai vitsi, tämä sattuu sen... Ei! Elikkä... Joo. No niin, siitä kokeillaan uusiksi. Tämä peli tosissaan on todella hankala ohjata, jos et ole tottunut tällaiseen kuten minä. Ja aikaisemmat 3D Sonicitkin, nykyään he ovat alkaneet tehdä vähän parempaa jälkeä, mutta silloin kun 3D alkoi olemaan hiukka suosittu, niin kaikista kuten huomaatte ei ole ihan parasta representantiota ollut. Ai perä! Sani autisti! Jos! Ei! Ja Sonic liikkuu kuin jollain helvetin jäällä. Ai vitsi, noin sattuu korvaan noin ringsien äänet, kun ottaa noita. Tosissaan, minä olen ehkä hiukan isompi Sonic-fani kuin olen Mario-fani, mutta tällaiset pelit taas tulee ja iskee minun sielua aika ilkeästi aina.
koska en pidä siitä, että Sonicia pidetään naurun alasena, koska minusta hän on ihan... Ai, perjantai! Hän on ihan hyvä hahmo, mutta se on taas kaikkien oma mielipiteensä, että millä tavalla he näkevät sen. Minä näen hänet sillä tavalla. Haluaisin ruveta... Ei siihen! Takas! Siitä! Haluaisin Sonicin tosissaan olevan se vanha kunnon sankari, joka hän oli vielä silloin Genesiksen ja Master Systemin aika. Mutta sinne on nähtävästi vaikea päästä. Osu! Ei vitsi, kuten varmaan näet, minä yritän parhaani tätä peliä pelata. Se ei aina tule toimimaan, miten minä haluan. Mutta ei! Kauheintahan kusetusta tässä pelissä on se, kun... Ei sinne! En anna sulle tees mitkä, sääkö! Toisaan, sä pystyt keräämään power-uppeja ihan niinku normaalissa Sonicissa, kuten tämä kuolemattomuus ja tottakai sitten... vauhtipuutsit ja... Jaa. Mitäs niitä muita on? Kaikki maailman shieldia, punaista, sinistä, vihreitä. Eli kyllä pystyt kaikenlaista keräämään. Eli tämä on tosissaan niin perus Sonic-peli muuten kuin tämä perspektiivi. Ja... Yritetäänpä parhaamme tässä päästä tämän kenttä läpi. Ottakes! Eipäkisis. Missä helpetissä on se viimeinen? Lintu. Ei! Voi! Miten voikaan olla 3D-peli tehty näin hankalaksi? Ei vittu nuo linnut. Tästä kun mennään alas, näin. Joo, tuolla ei ollut. Jos tuonne menee päässä vaan perseeseen. Entäs täällä? Ringsejä mielelläni. Siitä. Ui siellä! Jee, nyt on kaikki. Ja tämä on hirveen power-up koko pelissä. Koska vetää sen jumalattomalla tahilla. Ja tää peli muutenkin niin vaikee ohjata. Nyt osu. No niin. Tästä lähdemme. Ja pääsemmekin näkemään. Nimittäin toisen kentän, joka on... Yhtä lailla ei kovin hauska. Mutta hei, pääsimme ensimmäisen kentän läpi. Ai tuo on kyllä niin hyvää nostalgia-fiilistä, mutta... Tässä se ei ole kyllä mikään maailman paras. Ei päässytkään vielä kahtomaan erilaista kenttää. Tää on vielä näköjään. Osuus! Yes. Jehe! Olenko minä pelannut tätä aikaisemmin? En ole kyllä pelannut, että tosissaan tämä on minun ensimmäinen pelikerta. Paitsi olen harjoitunut vähän sen, koska siitä olisi tullut niin naurettavaa näköistä pelaamista, kun yritin ensimmäistä kertaa, koska... Tää ohjattavuus on kyllä niin hanurista. Mutta tosissaan, tämä ei kyllä ehkä ole yhtä huono kuin Sonic 06, joka on tietääkseni ja omasta mielestäni kyllä yksi ihan hirveimpiä Sonic-pelejä. Se voittaa kyllä Unleashedkin kyllä niin hännät keikkuen. Noniin, missä sinä olet? Lintuseni. Yksi... Ui, siinä! Ai! Hajaa! Yeah! Oletas siitä vielä. Otas! Noniin! Ja oi, sit! Ai! Hirveet pointit ja sit läpi tosta. Come on! Hyvä Sonic. Oh, vitsi, tää koskee silmiin tää peli. Jee, Sonicin vanhat loopiloopit. Joissa ole kyllä tässä vaiheessa mitään hyötyä. Ei, en halua! Mites tämä on? Ei! Ei, herra jumala! Hei! Älä nyt! Hei! Hyvä! Jaksaa, Soni! Ei mitään helvettiä! Tuntuu ihan kuin pallit nousis korkoasti joka kerta hyppää.
tää perspektiivi on kyllä niin kauhea hirveä. Oi. Ei herra jumala, lopettakke jo. Ja mun... Ei saatana, ei! Ja mun pää räjähtää joka kerta näistä rinksiä äänestä. Mun headphone räjähtää, mun korvat ei kestä. Ei saa... Herra jumala, minähän pääsin sen läpi. Chaos Emerald. Victory overall. Näitä en tosissaan aikaisemmin ole pelannut, että sen takia tuli kyllä niin... Ai voi! Oi. Tämä peli. Ja näin me kimmoilu. Itse jos se Chaos Emerald ei ole pysynyt minulla, niin minä kyllä ei saakin. Hirveetä kuraa. Kuraa on monenlaista, mutta ei tällaista. Ei saakin heitun! Heiä! No niin. Päästiin taas etenemään. Otas! No niin. Ui! Ai niin, matoja! Pojaa! Yes! Otetaan ringuja tästä. Ui! Tosi ovelasti piilotettu, eikö olekin? Aivan kuin en näkisikään. Mikähän siinä on? Otas! No niin. Ei saa! Ei, ei! Ei, ei! Ei perhana! Osu siihen! Yes! Minun yleisin taktiikka, en tiedä oletko huomannut, mutta kun vihollisia hyökkää vihollisia päin, niin on se, että minä annan, ai, ai, ai. Annan osua itse ensin niihin, koska mulla on yleensä silloin ringejä, ja sit mä iskin niitä takaisin, koska se on minusta helpoin tapa, koska sinun ei tarvi miettiä, että osuutkohan sinä nyt siihen varmasti vai et. Joo niin. En tiedä kyllä teistä, mutta mulla sattuu kyllä silmiä nytten. Ja olen mitä? Pelaan vasta jotain 10 minuuttia. Tämä on kyllä aika paha jo peliin. Kuten varmaan huomasitte, nuo Sonicin päät ei ole one-uppeja. Minä en kyllä tiedä hemmettiäkään mitä ne on. Vai pitääkö niitä kerätä joku tietty määrä, että sieltä pääset eteen, saat one-upin, mutta jos pitää, niin voi herranjumala. Tämä peli saa vielä yhden miinuksen siitäkin. Niin, ei, ei, ei. Noin siitä vähän, noin siitä. Oi, ja siinä on ensimmäinen. Yes, ensimmäinen upri. Oi, oi, ei, ei, oi, osu, yes, no niin. Ei pitkä lintu. Saakeli. Posi. Oi, se meinas olla vähän lähellä. Wow, aha, shield, let's go. Tuntekaa tämä nopeus. Ai saakka. Ei. Missähän hitossa on viimeinen lintu? Katso, Sonicin juoksuanimaatio on niin naurettavan hidas, mutta peli sitten kulkee. Yllättävän nopeasti. Ei nyt ole. Käy yksi yhteen nämä onnenlahjat. Voi helvetan. Tulee nyt sieltä vielä yksi autistili. Noniin. Voi kun peliä on voitu oikeasti tehdä vaikeaksi. Jaksa nyt saakka. Siinähän. Ei. Nyt. Oi. Yes. Nyt on kaikki autistelijat kerätty ja aiku maaliin. Jos elämästä selvitään hengissä. Noin, tosta ja tosta ja... Ai, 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 ja, ai. Ja, hei. Ja sieltä päästiin. Hyvä me. Jatketaan eteenpäin. Nyt me taisimme päästä uuteen alueeseen jopa tässä pelissä. Eipä tietenkään. Totta kai. Bossi hetki. Ja kukas muukaan kuin Dr. Eggman. On Robotnik, jos riippuu mitä nimeltä tykkää. Tämä bossi on kyllä ihan naurettavan helppo. Tai olisi muutenkin, jos tämä peli ei tappelisi sinua vasta joka helvetin sekunnilla. Ja tosta. Hei!
Näitte, minä en, ei pysty tässä pelissä yhtään lukemaan noita etäisyyksiä kovinkaan kunnolla. Noin. Nyt tulee alas sitä. Elikkä taktiikkahan tosissaan on, että kun hän laskee pallon, ja sit sä menee hakemaan sitä. Siinä sä hyppäät sen päälle ja osu siihen, päin pärin! Noin, nyt. Pärin! Yes. Otetaan ringut tuosta ja... Ringupingut ja lähetään. Ja hyvä, mene sinne saakin. Ja ei tietenkään. Vitja, että oikeesti voi pistää peli savuttamaan. Vielä yksi osuma. Tuosta, hyvä. Pysy siinä. No ei tietenkään. Äkkiä ringu. Hyvä, nyt on mahdollisuuteni. Jaha! Yes! Kuunnelkaa noita ihania Genesis-äänejä. Nyt pääsimme. Silloin kun harjoittelin, minä en läpäissyt tätä kenttää. Ja kysymys varmaan kuuluukin miksi. No, koska tämä peli on yksi kryptinen paska. Nää näyttää kaikki paikat niin samalle, niin minä en yhtään tiedä minne sulta, mikä sulta oli oikea, mistä minä levelin. Pääsy pois ja ylipäätänsä mitään. Tämä peli tappelee joka asiassa sinua vastaan. Power true! Siitä sait sinä senkin piirulainen, voi perjantai jumalauta. Tapaa se nyt! Eläkä mene sinne! Ja siinä on yksi. Jes, ja tiisi jo, no niin, hienoa. Ei. Pyöri vielä lähempänä sitä piikkipalloa lintu. No niin, ihan kuin tän. Siellä, ja tuossa, ja noin. Nyt kun selviän hengissä. Yes. Ei kun. Seuraavalle alueelle. Et oo tosissas. Minne ne nyt jäi? Totta kai sinulla on spintasyökkäys, mutta se on aika turha tässä pelissä, koska sä kimpoat joka helvetin seinästä kuin paraskin. Ei jumalauta. Sinä kimpoat seinästä, kuten minä tässä näytän. Ei. Todella hyödyllinen. Ihan todella, koska sä voit melkein jopa ohjatakin sitä. Mene nyt siihen! Ei saa! Aamun silmät. No niin. Ja tähän kohtaan minä jäin omiin viimeksi. Ja nyt lähdetään. Sonic osaa nimittäin tehdä piruetteja kyllä aika hienosti. Hajaa! Ja ylämäkeen ei tunnu missään. No niinpä tietysti. Totta kai minä hyppään siihen pinkipalloon, joka oli niin hienosti siinä. Ja näistäkö minä en kyllä tiedä hemmetti mitä nämä ovat. Mikä näiden tarkoitus on. Se vain tekee tuota ääntä. Perus Sonic Bumperi ääntä. Ja tosissaan ei mitään hajua mitä ne tekevät. Ei. Ei. Tehkää peli joka. Ai jumalauta. Ei sinne. Ui. Nyt se tapas. Mennään tänne sitten. Ei siinähän se loppuu. Minä nähtävästi viimeksi onnistunut sitä
edes. Oi juman kautta, tulet. No niin. Viimeksi ei tainnut löytäkään sitä. Ai. Nyt on kaikki. Kuupi linnut. Ja jatketaan. Ei vihjata, jos vielä se loppu. Seuraava alue. Wow. Okei. Katso sylleri, että siellä on Soninkin pää. Ei perra, ei! Noniin. Noin siitä hienosti. Noin. Pyöritään kun parhaatkin peruotit. Tanssijoita kun tässä ollaan sai. Tuonneko pitäis päästä? Joo! Ei mitään huolta. No niinpä tietysti. Ei. No niin. Ei juman kautta. Tosissaan, jos työ haluatte, työ katsojat siis, kun niitä joskus sen tulee, niin jos te haluatte, että minä haluan pelata tämän läpi alusta loppuun, jota todellakin olen vastaan, mutta ei juman kautta. Nyt oikeesti. Niin minä kyllä voin sen tehdä, koska teitä vartenhan tämä videot on. No niin. Siitä. Ja siitä. Hei. Yes. Edettiin Rusty Ruinsilla. Tähän voisinkin lopettaa ensimmäisen jakson ja näemme sitten Rusty Ruins kakkosella. Hei hei ja bye bye ja hyvät illat.